erittäin hyvää tätä vuorokauden aikaa. Minä olen jälleen Lupu ja siinä tulit katselemaan minun kaunista lärviäni. Ja minä katselen kauniita setappeja taas kerran. Eli kyseessä on siis setumpialaiset. Paskajauhelta seis ja aloitetaan kattoon setuppeja. Ennusteksmäisenä meiltä löytyy Tuomaksen. Hieno, se on katsoin valmiiksi editoinut tähän, mitä kaikkea siellä on. Se vähensi sulta töitä. Kato, sun ei tarvitse tehdä mitään. Piltämän ledin auto, se on oikein, niin pitääkin. Kaksi kaktusta mainittu. Oikein. Eikö siinä ollut muun TV-tarraa tuossa koneessa? Ai. Razer-tarra on, muun TV-tarraa ei. GTX 970 pitäisi hommaa uusi. Ja uusi GTX 970. Mä näyttää tämmöisellä enemmän vähän niinku kasuaalipelaajan setupilta. Ei välttämättä mikään semmonen viettää kaikki päivät koneella. Vaikka tosin, jos sä katsot mun videoita, niin saatat silti olla semmonen, joka viettää kaikki päivät koneella. Mee ulos joskus. Mutta kuten sanoin, toi näyttää ihan tommoselta niinku kasuaalipelimeiningiltä. Tossa ei ollut huomattavissa mitä musiikkivehkeitä niin kuin viime jakso oli täynnä ja mitään tuommoista, vaan toi on enemmän tuommoinen niin kuin tavallisen mallinen RGB, tietysti täytyy olla näppäimistössäkin. Ja aika jännisti se on sulla toi hiirimatto tolleen niin kuin käytännössä koko pöydälle levyydeltä, mutta sitten tolle hiirelle on tossa tuommoinen niin kuin suikale. Semmonen. Sitten seuraavana kyseessä on Sumuisten vuorten Gorilla, koska se kuulostaa tosi hyvältä. Siinä on sitten taas jo vähän niin kuin vähemmän, oliko nopea. Siinä sitten on tosiaan vähän vähemmän kasuaalipelaajan meininkiä. Tuossa rupeaa olemaan pikkusen enemmän tuollaista niinku päivät pitkät istumista. Ja tuolla muuten jollain oli sama toi äänikortti vahvisti Hardelli aikaisemmassa videossa. Vai oliko joku karvalakki mallinpitossa tai jotain muuta vastaavaa, mutta näyttää kovin samalta. Ja sitten tää on mun mielestä hauskaa, että toi, niinku toi kone laitettu tuohon tommoseksi tolleen, että se on niinku, vähän niinku kolmantena näyttönä. Sitten Logitechin, onks toi on vissiin 402. Mikä Logitech-jakkara sulla siellä oikein on? En tiedä mitään pelituoleista. Vähän oli rispautunut reunasta. Vissiin Fractal Designin koppa. Mutta en tiedä, voisko viitonen. No, en tiedä, mutta tää on vissiin joku striimaajaukkeli, kun silloin mikki kuitenkin tuolla telineessä. Onks toi, sä oot laittanut ton niinku Samsungin telkkari tohon ykkösnäytöksi, etkä Philipsia. Minkä takia? Samsungin joku ihme näyttää ja Philipsin joku ihme näyttää, no se selittää. Focusrite Scarlett Solo kuulostaa kauheasti sillä, että se olisi varmaan joku mikki ehkä. Audio jotenkin on AP2020, sekin kyllä tosin kuulostaa mikiltä, mutta se on ehkä kuulokkeet. Semmonen, mutta kuten sanottua, se ei näyttänyt enää yhtään niin kasuaalipelaajalta. Tältä meiltä löytyy todella hieno setuppi. Kolmella näytöllä. Reunasta löytyy Benkun 23,5-tuumaiset näytöt tai jotain vastaavaa. Keskeltä löytyy Samsungin 240 tai 270 Hz 27-tuumainen kurvetnäyttö. Toi kurvetnäyttö on mulle vähän sellainen niinku outo osasto. Okei, mun oma näyttö on kurvet, mutta se on ultrawide. Siinä jotenkin mä en oo koskaan niinku ymmärtänyt että minkä takia tällaisen tavallisen kokoisen näytön pitäisi olla karva. Kun ei se niinku tavallaan tuo siihen mitään, mutta tai niin kuin, että jos mietit sitä, että kun sä katot sitä, niin se kaarevuushan on käytännössä sitä varten, että se olisi niin kuin joka kohdasta yhtä kaukana sun silmistä se näyttö. Niin mä en ymmärrä niin kuin tuolla tavallisella 16-9 kuvasuhteella, että minkä takia sen pitäisi olla kaareva, mutta jotkut tykkää. Sitten löytyy webbikamera, trustia, Roden USB-mikrofoni, sitten löytyy HyperXen joku FPS-näppäimistö. Sä et ole niinku minkään merkin fani. Sä hommaat pelikamat sillä tavalla, että mikä on sun mielestä kivan näköinen ja mikä toimii ja mikä sopii sun käteen. Hyvä juttu. Arvostan sitäkin. Itelläni se, minkä takia mä en tee noin, tai nyt on taas ruvennut tekemään niin kuin on tullut noita osia vähän missä sattuu. Mutta jos hommaisin itse kaikki hilpein, niin hommaisin lähinnä sen takia kaikki samasta, että mun ei tarvis leikkiä kuin yhden softan kanssa, koska mua vituttaa jo nyt, että siellä niinku avaat koneen, niin siellä hyppii päälle Logitechin softa ja SteelSeriesin softa ja Corsairin softa ja Asrockin softa ja niin moleville oma ja se on ikävää. Mutta
tämä, että hommaat käytännössä kamat niin kuin sillä perusteella, mitkä näet itsellesi hyödylliseksi tai löydät halvan tai ihan minkä takia vaan niin kuin arvostan. Ihan vaan pelkästään sen takia, että ei aina tarvitse olla. Ei se tarkoita, että jos sulla on kaikki Steelseriaksen kama, niin ei se tarkoita, että sä oot Steelseriaks-fanipoika. Sä oot todennut, että se on hyvä. Ja sä tykkäät käyttää niiden kamoja. Mutta ei sua aivastuta ostaa Logitechia. Logitechin G903 langaton hiiri. Se on kyllä hyvä hiiri. Corsairin XXXXXL hiirimatto. Sitten on ihan basic Logitechin kaiuttimet. Kaikilla on basic Logitechin kaiuttimet. Siis niinku kaiuttimista on vähän tullut sellainen niinku obsolete juttu. Kaikki käyttää kuulokkeita ja sit jos ne kuuntelee jotain musiikkia tai jotain muuta vastaavaa, niin sit niillä on niinku järeimmät äänivehkeet. Mutta jos sulla on kaiuttimet tietokoneessa, niin ne on vittu aina Logitechin jotkut vanhat. Logitechin jotkut on se merkki, mikä kaikilla on. Myös mulla on Logitechin jotkut kaiuttimet, jotka on kaivettu jostain ties mistä. Ei mitään käsitystä, mistä ne on tullut. Mut mulla on koneessa Logitechin jotkut kaiuttimet ja se on kaikilla aina sama. Ja mä tykkään siitä. Lupilla ja Google Home. Sitten löytyy Pleikkari 4 ohjain, koska no Xbox. Sitten löytyy tuolta tämmönen Mouse Bungie. Vaikka hiiressä ei piuhaa olekaan, mutta se toimii USB-jakajana. Jätävää, että sulla on USB-hubina mousebenji. Mutta ootko vaihtanut hiirtä tässä sen eliniän aikana? Se voi olla se syy. Mutta jos homma sitten ihan vaan USB-hubit, niin... Ja tosta itse asiassa mun mielestä Xboxin ohjain on vähän mukavampi. Mä tykkään siitä, että pleikkari on pitänyt ohjaimensa samana niin kuin jostain vuodesta käpy ennen kivisotia asti. Mut boksin se, että siinä on tatti käytännössä oikealla paikalla. Pleikkarilla mun mielestä ne on vähän liikaa orjallisesti pitänyt kiinni siitä niiden samanlaista ohjaimesta. Niiden pitäisi siirtää se tatti sinne, missä on nuolinappulat, koska mun mielestä se on vaan mukavampaa. Mut no, niin. No muuten mä oon samaa mieltä, että pleikkari mieluummin kuin Xboxi. Sitten löytyy HyperX:n Cloud 2. Kiinalaisessa standissa. Täältä meitä löytyy täältä lattialta tietokone, josta... Hyvä! Oikein! ...löytyy jos jonkinnäköistä... Tytytarroja! ...vempainta ja speksit hyvin pitkälti löytyy täältä. Aha. Tonni 60, i5 ja sitä rataa. Ja tietenkin pelituoli, merkkiä Turusta. Komea pöytä. No niin, no katsotaan nyt nää kuvatkin tää. Sieltä löytyy tarraa jos jonkun näköistä, paitsi meidän. Mutta tässä nyt on selvästi vähän haettu väriteemaa. Paitsi että ei ole, koska tuolla on toi G-Foilin tarra. Punemusta on ehkä vähän stereotyyppinen teema, mutta tää on mun mielestä toteutettu silleen tarpeeksi hyvin, sanotaan näin. Toi valkoinen aio tuolla on vähän tommonen, joka pistää silmään, mutta en mä tiedä, ei se niinku huonomman näköistä siitä teikö. Toi jotenkin sopii ton toinen kuva. Ah, koko se tupistaa sitten vielä. Hullu myttö kaikkea otuksia tuo hylly. Siellä leffa vai peli vai molemmat hylly. Ja mun mielestä noin pitää olla kaikki tolle, pitää olla esillä aina. Kauki sä oot saanut jahkailla, että ne on sun taustakuvassa kanssa, että sä oot saanut ne tolleen mätsäämään tuon. Vai menikö nolla ja sit nostit noin näytöt vaan sen mukaan, missä meni se kuva. En tiedä. Kyllä. Ihan on menevän näköinen pelipaikka. Näin ikäsi ollaan taas saatu mutkutettua ihmisten setupeista ja viikistyä, mikä niissä on vikana. Ei vaan. Kaikilla on omanlaisensa ja hieno setupi. En kyseenalaista. Juhallakin on hieno setupi, vaikka se onkin Juhon setupi. Pidän näistä kaikista kovasti. Se on edelleen siis yksi syy, minkä takia mä niinku tykkään näistä näin paljon, on se, että kun noi on niin erilaisia. Noi on yhdellä on siellä tosiaan joku saakeli auton syyläri ja toisen pöytä on pöllitty jostain koulun vintiltä ja näin. Mä pidän siitä, kuinka paljon eri, mitä kaikkea voi olla eri lailla. Kun jotenkin sitä miettii sillä tavalla, että no se on vain tietokonepöytä. Ja siinä on vain tietokone, mutta kun ei se ole, kun se on paljon enemmän. Se on aina persoonallinen. Teit sä mitä hyvänsä, niin se on aina persoonallinen. Ja mä rakastan sitä. Se on erittäin kiva. Tämmöiset kolme tällä kertaa. Ja sit katsotaan, mitä seuraavassa setup-alaissa tulee vastaan. Lähettäkää videota edelleen minttu@moontv.fi, niin mä pääsen katselemaan ja fittuilemaan niille. Ja mene suppaa kommaa, tee kaikki muut vastaavat, mitä YouTube-videoiden lopussa aina käsketään. Niin menkää tekee nekin.